No terve! Joo, miepäs on ollut täällä rannalla nyt vielä vähän raivailemassa. Elikkä tuollahan me nyt olin aikaisemmin kuvioa tuosta perältä, tein sen raivaussahan kanssa ja nyt on sitten tässä ottanut vähän moottorisahan kanssa. Tuossa on tuo oja, niin ojaan tältä puolen tätä penkan puolta ja vähän tälleen niinku maisemointi mielessä. Yksittäisiä polttopuurankoja sieltä karsinut ja sitten on noita risuja mättänyt läjälle. Ja tässä on ihan muutamia rättelöitä enää tässä kohti nyt jäljellä. Mietään tästä siistin vielä. Saadaan vähän valoisammaksi ja siistimmäksi. Tuolta jo takkaa on käyty muuten läpi. Ihan vähän jäi eilen kesken, alkoi tulla niin pimmiin. Niin nyt ajattelin me tässä tän huitasen loppuun ja sitten me lähdetään tonne raivaussahan kanssa isompaa kuvioa käymään läpi. Eilen touhusin tällä Vesselillä, eli Ekko CS 2511 Vessi. Löytyi niinku semmonen aika hyvä nyt käyttökohde tai tämmönen niinku kohde, missä hyödyntää tämmöstä kevyyttä, ei niin tehokasta sahaa. Eli tuollakin kun ojan penkalla pomppi ja ojaa yli välillä ja näin ja sitten tommosia yksittäisiä polttopuurankoja karsittavaksi, niin tämmöiseen hommaan tää on hyvä. Oikein passeli. Mutta minulla oli tässä tämän kanssa vähän haasteita eilen, niin ajattelin, että voisin teiltä vähän pyytää, koska tiedän, että siellä on ammattilaisia, jotka oikeasti ymmärtää näistä. Niin, vähän apuja. Ehkä mä nyt ensin tämän ajan lämpimäksi, niin katsotaan mikä se ongelma on. Semmonen 12 on nyt pakkasta. Olisiko viime yönä ollut joku varmaan 15, voin olla enemmänkin. Mutta semmonen aika älyttömän hyvä kelihän tässä on nyt tämmösiä hommia. Kuiva. Eikä tuulekaan, niin ei tää nyt kylmältä tunnu. Oliko oikea oppinen käynyt? Varmaan ensimmäinen kerta, kun tein munakäynnin. Me vaan ajelen tän lämpimäksi nyt, niin kahottaa mikä ongelma se on. Jos se nyt tänään ilmautuu. Jaa. No. No. Nythän tää temppu. Ja tälleen on vielä. Okei. Siis tälleen tää ei kyllä eilen tehnyt. Minusta tässä on ollut vähän niinku turhankin kovalla tyhjäkäynti, kun meistä aikaisemmin vähän siäji isommalle.
Nyt tää ei mennytkään sitten käynnissä. Ongelma siis oli eilen se, että kun tän lämpimänä sammutti ja sitten mätti vaikka risuja välillä, niin sit sitä ei mennä saa käyntiin. Tai aina muutaman kerran se jaksitutti. Kyllä se lähti sit, kun oli suurentanut sitä tyhjäkäyntiä. Mutta nyt ei tää nyt hyvin kovalla tätä tyhjäkäyntiä käy. Eilen minusta ollut pikkusen niinku turhankin korkilla ne tyhjäkäyntikierrokset, mutta mä nyt vielä annan mahdollisuuden ja yritän ajaa tätä lämpimäksi. Tää niinku niin. Nyt kun se on sammutettu, nyt se tietysti lähtee hyvin, mutta hetken aikaa jos se seisoo, ainakin eilen, niin sit sitä sai aina jaksi käyntiin. Niin, ja sitten toinen, että tossa kun se on tyhjäkäynnillä vähän ollut, oot mätellyt ja kiennellyt. Ja voi ihan tuossa välissäkin, kun on sahannut ja pikkusen siirryt seuraavaan puuhun, niin sit kun painat kaasuun, niin pikkusen meinaa booata ennen kuin lähtee. Niin semmoista pientä haastetta, eli ei ihan niinku säädöissä nyt ottaa vähän, niin. Ennen kuin me tätä vien tuonne Hyttiselle Jarille laitettavaksi, niin me ajattelin, että jos sitä vaikka oppisi itse jotain, jos sitä viisaat antaisi neuvoja, että miten säätää. Koska olenhan teiltä saanut ennenkin hyviä ohjeita tuohon säätämiseen, niin miksi ei nyt? Niin me laitan nämä risut nyt läjälle ja ajan nää sitten jontikolla poikkeen siellä. Nuo nyt olisi nuo risut saanut tuostakin traktorilla ja kouralla, mutta me ajattelin laitetaan vähän isompaa, siistimpään nippuun, kun en tiedä nyt onko me nyt ihan tässä näinä päivinä niitä sitä onkimassa, niin eivät sitten jää lumeen alle. Jos tulisi kerralla vähän enemmän juttaa ajamista tuolle metsäkärrylle, niin kuormoja laittaa sitten kerralla perään. Tarvii yksittäisten myttyjen takia välttämättä. Jatketaan harjoituksia, annetaan ekolle vielä mahdollisuus. Ei se, eikä se niinku ryppy ei auta, se pahe.
No niin, nythän se nyt on siitä jotenkuten selvitelty, niin muuttuuhan se vähän maisema. Vähän niinku valoisamman näköiseksi on muuttunut nyt. Tästä sai ton turreikon pois. Tullahan tuohon rissukin. Rissukin jonninmainen läjä, mutta siitä sitä lähti. Jokunen ranka tuosta sitten karsin polttopuuksi. Mä nyt jätin tälleen tähän mökin viereen, niin tässä on vähän erilaista puuta. Ja siinä on vähän leppää ja koivua ja kuusta ja taisi sinne joku petäjäkin jäähän ja niin ja pihlajaa on ja silleen monimuotoisesti semmoista kivan näköinen, kun on tuolla vähän enemmän kaikkea siinä. Niin. Joo. Siinähän se nyt vesseli on. Siinä on vesseli. Kyllähän se tuossa kun se lämpesi nyt kunnolla, niin sehän kävi tuolla ihan hyvin niin kuin tyhjäkäyntiin. Pikkusen korkealla ehkä se tyhjäkäynti. No ei nyt ketju pyörinyt, mutta kuitenkin minä silloin sitä säädin vähän korkeammalle. Koska se ei silloin oikein käynyt tyhjäkäyntiin. Ja sit kun se sammui, niin ei sitä mennyt ainakaan saada käyntiin. Nyt jos se sammuu, niin sen saa jaksittuun kyllä. Se jonkun kerran nyhäytyttää, mutta eihän tuo nyt niinku kiva oo. Ilman putsaria siinä on puhistettu ja näin. Kyllä mennyt tuota säätöpuolta enemmän äppäle. Ellei sitten vielä jostain ilmoa. Vähän tuommoista epätasaisuutta ainakin alussa oli niinku käynnissä ja se sammahtikin ihdestään jonkun kerran. Niin minä tuossa kun ilmaputsarikin puhistin, niin pikkusen tuosta tuon mikä tää nyt on tää lutkutin, niin sen nyvin niitä letkuja. Mä yritin vähän kahtoa, että onko niissä pykimää. Niin minusta se vähän niinku sen jälkeen tuli tuommoista vähän niinku yskähtelemistä, että en tiedä nyt sitten, että vettääkö se nyt vielä enemmän ilmoamista, mutta semmonen nyt on kuitenkin tilanne. Mutta ihan mielenkiintoista olisi säätää itse. Varmasti netissäkin olisi niitä ja on niitä videoita, kun jaksas vaan kahtoo. Mutta jos haluatte, niin antakaa, kuka tietää mitä kannattaa käydä tekemään, niin antakaa ohjeita. Arvaillamme jossain itsekin. Kyllä me sitten vien tämän huoltoon, jos ei saa, mutta kivahan näitä on vähän opetella
räpeltämään ja säätämään itsekin. Kurkattaanko jäälle? Haluatteko kurkata jäälle? Miltä näyttää Pyhäjärven jäätilanne? Ihan nimittäin kohtalaista mutsketta ja volinoa piti tuo jää aamulla. Nythän siellä kun ei ole lunta enää, niin tälleen kun toistakymmentä astetta on pakkasta, niin sehän kylvää jäätä ihan mukavasti. Niin sehän sitten paukkuu ja mutskaa. Varmaan tossa nyt jollain retkiluistimilla pääsis. Ei mikään ihan optimi on tossa tommoista epätasaisuuttakin on, mutta tältä näyttää. Itse asiassa joo. Nythän tässä on vähän semmonen, että just tää jää kun vähän lähtenyt laajenemaan, niin alkaa puskea tuonne rantapenkalle päin tätä. Silloin joku vuosi oli, täällä useampana vuonna peräkkäinkin, niin eihän se kun työnti nämä rantapenkatkin, niin tässä oli hirmu töyräät. Piti sitten traktorin kanssa niitä telekuta matalaksi aina keväällä. Nyt ei ole moniin vuosia ollut silleen. Mutta vähän lumiselta näyttää tämä talvi ainakin tähän asti, että jos pakkasia käy pitelemään, niin sehän suottaa vaikka. Tehdään vaikka mitään vielä. No, tässä on nyt tää päivä pakkasta huomenna. Oliko huomenakin vielä? Ei kun huomenna käpsataan sitä kyllä sitä lunta vähän. Mutta aika paljon plussalla seuraavat päivät sitten, että tullaanko vetenä vai lumena vai minä. Mutta siitähän tuon näkee. Mutta hei, kiitoksia taas videon katselusta. Pistäköhän peukkua, jos tykkäsitte. Ja kysymyksiä, ajatuksia ja etenkin niitä viisaita neuvoja sinne kommenttikenttään. Palataanpa seuraavalla videolla. Ei kun morjes.